Risteilyaluksemme Louis Cristal on juuri nyt ajamassa sisään Bahia de Nipen lahdelle. Voi vain kuvitella, millaiset olivat Kolumbuksen ajatukset ja tunteet silloin, kun hän vuonna 1492 purjehti näillä vesillä ylitettyään Atlantin. Edessään suuri tuntematon, jota hän luuli Intiaksi. Tämän ihanan risteilyn ensimmäinen pysäkki on Bahia de Nipen rannassa, eli Antillan pieni kylä. Tällainen ihana kalastajakylä, jossa ei ole ollut risteilyaluksia sitten vuosikausia melkein ikuisuuteen. Ja asukkaat on enemmän kuin innoissaan siitä, että saadaan paikalle hieman kansainvälistäkin väriä. Tästä se ajatus sitten lähti. Aina yhtä rahaa. Just from 6 pesos that size. It says my name here. Aamiaisen jälkeen Folken retki vie ainutlaatuiselle vierailulle Biraniin Castro-perheen maatilalle, jossa kuuluisat veljekset Fidel, Raul, Ramon ja heidän sisaruksensa syntyivät ja viettivät lapsuutensa. Isä Angel Castro tuli Kuubaan pennittömänä maahanmuuttajana, mutta loi 10 vuodessa suuren omaisuuden ja omisti koko Biranin kylän peltoineen metsineen. Äiti Liina tuli piikana taloon, mutta syrjäytti pian Angelin ensimmäisen vaimon ja synnytti 7 lasta. Täällä Biranin tilalla sijaitsee myös Castrojen kaunis sukuhauta. Biranin jälkeen ajetaan Holginiin, joka on Kuuban 3. väkirikkain kaupunki ja tunnetaan patsaiden ja puistojen kaupunkina. Tutkitaan kaupungin keskeisimmät torit ja vieraillaan sikaritehtaalla ennen paluuta laivallemme.